Forssassa asuu noin 17 000 ihmistä. Suurimmalla osalla heistä on koti ja elämän perusedellytykset kunnossa. Saman verran ihmisiä elää esimerkiksi Akaalla, Pirkkalassa, Janakkalassa tai Loimaalla. Asiat on aika moni suomalaisilla kohtalaisen hyvin. Mutta samaan aikaan Suomessa on pysyvästi kodin ulkopuolelle sijoitettuna 17 000 lasta. 17 000! Siis noin yhden Forssan, Töölön, parin Kauniaisen verran. Asiat on järkyttävällä tolalla. Pitäisikö meidän rakentaa kaupunki näille lapsille? Nyt pitää tehdä jotain. Tue SOS-lapsikylätoimintaa, sillä taataan syrjäytyneille lapsille kodinomaiset olosuhteet.